vaikka nyt täällä olisi Moab-kommentari ja täällä on live, tai ei live, kun siis jälkiselostus. Ja tää on umpilla ilman, tässä oli Rapid Fire ja Extended Max, jos mä nyt oikein muistan. Ja tää on mun eka Moabi, niin tää saattaa olla aika pitkä. Mutta ei sinä antaa häiritä. Joo, ja mulla ei tässä nyt mitään hirveätä puheenaihetta, mutta tää nyt on mun eka Moabi ja Kilkon Firmedissä. Ja mä en muista perkkejä nyt ulkoa, mitkä tässä oli tässä sen verran kauan aikaa, kun mä sain tän Moabin. Ja tää on kyllä aika yllättävän nopea ekaksi Moabiksi, mutta ei nyt hirveen kummiska. Ja joo, tää laatu saattaa olla vähän huono, mutta toivottavasti näette jotakin tässä, että varsinkin mun kaverit, jotka katsoo tätä videoa, niin mä saan tästä todisteen niille, että mä oon saanut tän Moabin. Ja olisi ihan kiva saada, mutta kun siitä on aika kauan jo aikaa. Ja toi meni kyllä aika hauskasti tästä seinän läpi kyllä. Tein sen puoleen ja tästä tulee Minecraft-videoita. Mä ostan puhelimen semmosen jutun, että tulee hyvänlaatuista ja semmoista. Ja tää ei ole nyt varmaan hirveän tai no ei ole hyvänlaatuista. Joo, ja tässä mulla oli vähän paineita, mutta ei paljon. Ja tosiaan tää oli semmonen jännä juttu, että mä sain siinä sen viimeisen tapon silleen, sen Moabin viimeisen tapon silleen, että mä sain assistin, siis specialist bonus assistin tai silleen jännästi. Niin mä sain siitä sen Moabin ja se oli ihan kiva. Ja sitten oli joku kikkas, mutta siis mä niinku sain sen Moabin, mulla oli varmaan joku, olisiko 50 striikki, niin joku kikkas, mutta sitä servusta sitten mä niinku joudun lopettaa tän kesken, koska mut kai ne ajatteli, että mä oon joku hakkeri, kun mulla oli niin iso striikki päällä. Ja mä en oo kuullut tässä vielä, no en kuolekaan tässä kertaakaan. Mä en oo ihan varma kuolemaan tässä kerran vai. Joo. Mutta tää on jonkun pituinen ja mä ton näin tosta aika hyvin. Ton viime jätkän tosta. Ja mä en tiedä, onks tää ei välttämättä tule hirveästi subea, mutta mä haluan. No en mä tiedä, miksi mä teen YouTube-videoita, se on ehkä kivaa. Ja mä katon paljon tätä. En tiedä kauan tää kestää tää Moabi, mutta on se jonkun verran ainakin, mutta juu. Mä nyt ajattelin tehdä tämän mun Moab-kommentarun, koska, tai no niin, jälkiselostus. Niin jutun. Niin siksi. Siis mä ajattelin tehdä tän, koska jos olisi tullut vaikka vähän enemmän subeja, niin tän avulla, no mä veikkaan kyllä, ettei hirveästi tule enempää tai se vaikuta mitään, mutta niin jos jokut subaa mut, niin se on ihan hyvä. Koska mä teen kyllä sitten jossakin vaiheessa facecamin, tai no facecamin paljastan naamani. Sitten ne. Tässä tulee joku suunnilleen ehkä, olisiko 5 minuutin Moabi, mä en ole ihan varma. Ja joo, tässä on kyllä Extended Max, mä huomasin sen nyt. Ja mä ihan huvin vuoksi pidin tässä, ettei ole silua, koska mä ajattelin testata, mä oon yrittänyt saada Moabia, mutta kun tässä oli nyt sen verran pitkä striikki ja niin mä sitten jo rupesin vähän yrittämään, etten kuole. Ja tässä oli kyllä aika huonot pelaajat, mä voin myöntää, mutta joo, no mä katselen vähän väliä. Ja sitten mä huomasin tossa että tossa on jäbä ja siitä niin heduun. Se oli aika jännä juttu, kun siinä vaan näkyi se aseen piippu, niin mä katoin sitä niin. Mä voin suositella tätä umppia aika monelle, ja jos teillä on P90, niin sitä. Se on kanssa hyvä Moab-ase. Ja joo, tää alkaa olla aika tässä. No ei tää vielä ole, mutta tässä oli kyllä aika munkkikohta, sitä niin doublena. Nyt mä ajattelin, että joo, nyt mä jään kyllä kämppäämään tähän, että mä en nyt kyllä halua kuolla, mutta tähän näin jään, että
että joo, nyt on lähellä ja nyt mä katsoin, että tuolta tulee tyyppejä ja sitten mä jään odottaa, että ne tulee tohon. Sitten mä katsoin, että tolla menee jäpä, niin mä en jaksanut jäädä tohon, sitten se tapetaan siitä. Se oma on tolla. Sitten tohon noin, niin siitä niin muovi tuli. Ja tää jäi tähän nytten, tähän muovin kohtaan jonkun takia. En tiedä, oliks pleikan vika vai mikä se nyt sitten oli. Itse asiassa tää peli loppui tähän näin. Joo, no tämmönen muovi-juttu ja tykätkää, jos oli hyvä muovi, tai no hyvä ja hyvä, no silleen. Joo, se ois morjesta.